niin, tervepä terve vain kaikille katsojille ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa valmistuttaisiin noihin kevättöihin siltä osin, että laitetaan Kivi-Pekka kevät kuntoon, eli syksyllähän siinä, tai syksyllä, no syksy kesästä kumpaa se lie olikaan siinä taitevaiheessa, niin laitettiin siihen jo kaikki piikit paikalleen, kun oli loppukesästä urakointia, vähän kivien keruuta, niin sitä kävin tekee ja sitten siinä oli rungossa pientä alkavaa hiussaumaa, niin isä se itse asiassa remmit on kiristetty ja kaikki pitäisi olla, mutta kun siinä on se päällö kans, niin se pitäisi vaihtaa. Vielä tosiaan kylällä tällainen ja tämmönen juttu tuonne lattialle, niin se nyt syö tuolta pois. Elikkä eilen kävin raktorilla kylällä pyörähtää tuommoinen mikäli popcornipallo toffeekorttelo, mikäli olikaan, niin oli jäänyt raktorin lattialle. Kivi-Pekan viitonen, mitä nyt lähdetään laittamaan, niin on meidän ja naapuri yhteinen. Mutta, ja yleensä remontikin tehdään yhdessä, mutta nyt tuo on tommonen pieni luukun kannen vaihto. Niin en nyt viitti naapuria lähteä näin viikonloppuna hätyyttämään, että tuu mukaan vaan. Tuo saadaan aivan omin pikkukätösin vaihettua. Ja täällähän Pohjanmaalla on tapana, että jos on porukkakoneita, niin porukalla tietenkin huoletaan. Ja aikas hyvin se on aina toiminut, mitä on noita puimuria ja näitä, että porukalla huoletaan. Tosiaan tuossa tuo Kivi-Pekan viitonen, tuo naapurin pelto, se on tässä meidän navetan pihan keskellä. Tässä joskus ihan piruttaa ja ostaa se pois. Tupemasseilla peltoa, hehehe. On siinä nyt hyvä paikka ollut sen talven siinä olla, pois eestä. Tuohon tuli meille vähän käytettynä Alajärveltä. Ainut vika mitä on ollut, niin meillä on muutama ristikko paukahtanut ihan niin kuin omasta syystä ja tietenkin nyt remmejä ihan kulutustavaraa on mennyt ja nuo Kelan tai karhottimen piikit, niin niitäkin on hitsattu. Ne kai on jäänyt työkalulaatikon kanssa auki syksyllä. Jah. Renkaat on alkuperäiset ja niin on nyt joutuu tuon kannen vaihtaa. Ei tässä niinku paljon on ollut tämmöstä ykskendaaleja. Pitää käydä laittaa, kun lietekärryssä on niin monta hydraulikkaletkua, niin pitää ottaa sitä vetokoukun tämä letkut irti. Niin, pitää laittaa tämä takaisin. Eihän tämä niinku virallisesti ole vetokoukku, muuta katso. No. Eikö tää virallisestihan tämä ei oo niinku vetokoukku mihinkään toimintaan vaikuttavaa muuta kuin että saa tuon hydraulisesti ulos. Tää on vähän nätimpi ottaa, kun saa tuon koukku tuolta sisältä ulkopuolelle, kun tässä ei ole sitä peiliä, niin mä en näkisi sitten kunnolla sitä koukkua. Mä en tiedä, voisi justiin tuosta nähdä, jos ei vetäis. No nää ei oo nätimpi.
No niin kuin tuossa äsken sanoin, että pitää Taisaa nostaa. Kun tämän Aisan pystyy nostaa tällä hydraulisella työntövarrella niin kuin ylös, sillä niin kuin sä heität tätä työleveyttä tai niin kuin työsyvyyttä. Onkohan renkaissa ilmaa? On niis. Tuossa on tosiaan Nokia Elsit 700. Samaan kokoiseko lietekkärys. Täällä on tosiaan varapiikkejä, varahihnoja ja pultteja ja rautalankaa, eli kaikkia mitä ihminen tarvitsee. Käydään täällä laatikon päällä nyt vielä, kun tänne päin lähin, niin tuota. Tämä kans meidän pitää vaihtaa. Koska muuten ne kivet pomppaa tuota säiliöstä suoraan traktorin takalasiin päin. Tää vielä, että se on oikea letku. Pohjasta tuo tulloo, tuosta kiepahuttaa tuonne istessä. Tällä ajaa vähän kylille, niin herätetään kateutta kyllä ihmisissä, niin tiiä, vaikka joku kylähullu rupeaa jo keräämään kiviä. Tosiaan vaneerista tehdään se kanssi. Se on jotain 90x120. Jotain sinne päin. Kohta se nähdään. 123 kertaa. Vähintään 90, mutta saa olla vaikka metriä. 122 hehtaa. Jos tuosta katkaisis, niin 91. No se on justiin sopiva. Siinä on vielä suora viivakin, mistä saa päästä. Tää tuli hyvä. Jäi vielä yksi paneeri ylimääräiseksi. Jos tässä on 17, niin se joutuu ottaa varmaan vastaan vai? Otiks sä jo? Lopussa. Jos justin kannat mennyt, kun kestu oot. No olis kun minä hain tuon rälläkän, niin minä menen tuonne säiliöön ja kiskasin ne pois. Otetaan nyt tämä lähtee muutaman määrän no. Pian pois. Tuo oli kaikkein pahimman sen kantapina. Se on liian syvälle. Ja liian syvälle se voi mennä. Pitää olla se avain sillä paikalla. Se on siinä. Lahtumassa nuo ruulit. Nää kaksi innokkaisen melkein vaan. No nää haisee rälläkään siitä. Tuosta checklerillä on asia. No joo, niin tuli ihan lähtökohtaisesti jaata. Sitä on täältä tämmöset tikkaat, jotka pystyy säätämään työtehtävän mukaan. On ihan näppärä, kun auton peräänkin pystyy ottaa henkilöauton niin pitkä tikkaa kuin tarvitsee. Dödis. Sinne siis. Kohti maan uumenia.
Ei ollut kaukana. Ei ollut kaukana, ei. Tuo on aika uuehko rälläkkä vielä. Siis miljoona tappiot. Joo, tosiaan tuossa on tuo kela. Tämän kivikon. Eikö täällä ole kaikki piikit paikallaan? Joo. Se on justi eikä melkein tasa. Painappa sitä vähäs. Moni toi myyliäkö sä sinne ruiskautta? Vähän nähdä, että kuinka pitääkö sitä kumessa pitää niin varovasti kiristää, ettei sieltä painu oikein nyt. Eikö sinä hiinakin kiristetty syksyllä? No en muista, että siinä huosin koko on. Noniin. Aatakko, mulla ei vastaako sormi siellä, kun mä yritin sitä kiristää. Nyt. Nyt. Joo, siinä. No, kauran tuhoja menee. Tää pääsit vielä pohjaan. Se on parempi kuin uusi. Vähän vaan kakkoslaadun vaneri, se näyttää häröltä tuo toinen reuna. Hihnat on kiristetty ja piikit on laitettu ja kans on laitettu ja runkoa on vähän hitsattu alkavaa saumaa. Ilmanpaineet, niin se näyttää ihan hyvältä olevat, ne ei ole vuotanut. Niin onhan ne kyllä taas toisaalta nokialaiset. No kuule mä tietysti suoksi. No nyt on. Kansi vaihdettu ja kaikki on tehty, että kun kevättyöt alkaa, niin sen kuvaan pistää raktorin perään. Minähän tällä pääasiassa on viime kevään ja kesän kerännyt kiviä. Ja tulevaisuudessa vielä enemmänkin, kun ruvetaan oikein urakalla urakoimaan. Tämä olisi todella hyvä pelto, kun tässä navetan pihan vieressäni meillä. Mitä sanotte katsojat, jos tähän asti olette jaksaneet kahtoa, että pitäisikö semmoinen sarja nyt tehdä, että tubemasseilla peltoa. Joku semmoinen hehtaari vähän alta. Yläpä on niin kivikko, ettei tää pysty viljelemään. Eikö niin, tää tulikin aisa alta? Joo. On niin dementia iskeä pahemman kerran. Aivan dementikko tikku. Tuossa se ainakin viimeks on. Noihin laittaa toi reaalikavivu uivalle. Niin.
No, joskus te joutuu kärsiä koko kroppa tästä, kun ei jotain muista. Tämä oli tämmönen video. Ja seuraava on semmonen video. Tilakkaan kanava ja sitä rataa, niin pysytte kuulolla tämän kanavan touhuiluista. Se olisi minun puolestani. Moro!